No, morjesta kaikki. Tänään on taas pesäaukaisupäivä ja tänään niin tänään etittään se kuningatar. Viimeksi tää ei löydetty. Mutta nyt meidän tarkoitus lisätä vähän tilaa noille kavereille, kun niitä alkaa olla niin paljon ja tää kesäkin alkaa ihan jo kesäksi kääntymään. Niin tänään etsitään kuningatar. Ja no, menisin jo sanoa, että toivotaan, että se löytyy, mutta sen on pakko löytyä. Jes. Katsellaanhan kohta, kun saadaan pesä auki. Täällä heti pesän aukaisulla niin nähdään, että meillä on... Ui, älä tule, kun säikkätit. Meillä on täällä valiköt niin aika täynnä suuri osa porukkaa, että näyttäisi siltä, että voi ihan turvallisesti lisätä tilaa, kun vaikka täällä vähän puolipilvinen sää onkin, niin kyllä suuri osa, tai ei suurin, mutta iso osa on kuitenkin tuolla vielä lentelemässä ja kahtelemassa, että löytyisiköhän sitä sapuskaa. On nää kato kuitenkin saanut ihan oikeesti kerättyä niin kun... On, tuohan on hyvinkin täynnä. Tästä tulee ihan hunajaa kuule. Hunajaa on tulossa. Hyvin niin äkkiseltä vilkastuna, niin tähän näyttää siltä, että emo ei meillä saata olla tällä puolella, kun nää on kerännyt näin hyvin. Tääkin on kerätty aika täytteen hunajata. Nektaaria. Tämäkin on muutama kohta ihan siitä pöllykin noissa. Silloin taas kusetus kuksnuri. Vittu, katsotaan, että nyt se on täällä. Tääkin on ihan nektar, ei näy. Ei näy toukkaloloissi. Joo, ei näy, ei. Ei oo munia, ei mitään. Sitä. No. Jos nää älyy tässä vaiheessa jo liipata tänne niinku kiinni, niin katsotaan helpottaako se meidänkin elämä sitten loppuun. Voisiko sillä olla semmonen vaikutus? Voisiko se olla? No, nektaaria ja siitä pölly on väleissä. Ihan silleen hyvin. Täällä on kanssa siitepöly, nektari. Ei munia. Tuossa on nähtävästi yksi peitetty kuhnuri. Niin on. Sehän voi olla ja sieltä. Alku on ainakin tehty, kato tähän, niin tuosta olisi todennäköisesti ainakin tullut niin emoke. Mhm. Eli kyllä joku fiilistely on tällä jo käynnissä, että meinaa
joku olla ainakin sitä mieltä, että lisätilaa me tullaan tarvimaan. Täällä on sitten oikeesti jo porukkaakin ihan sitä. Syöttää kuhuri taas vittu. Tuollakin on kanssa, niin tänne ovat alkuja kyllä tehneet näille emokennoille. Tuossa oli kanssa pohjassa pari, missä oli reikä, niin minne laitoin tuon vaan takaisin. Joo. Se ei siis siinä mielessähän se ei haittaa, jos ne yrittää tähän homman valmistautua, niin se mun mielestä vähän helpottaa siihen niinku jopa siihen meidänkin jaakkeen tekko. Mut se ei helpota, jos ne kerkee sen sit tekemään, sen parveilun, niin Se ei. Sit me ollaan niin sanotusti menetetty jo ne tyypit, mutta Oho, sori. No. Tätä vaikuttaa pitkälti ja hyvinkin vahvasti siltä, että emo on tuolla alimmassa laatikossa. Siis kaiken järjen mukaan. Tää on melkein ihan dyhjä sillä, että on ne aloittanut kerran. No ihan varmaan tää saattaa olla jopa niinku vanhaa vai uutta ihan kun vaikka. Niin mietin justiinsa, että saattaa olla jopa tän kesän niinku ensimmäisiä peitettyjä hunajia. Onhan se niinku possible. On se mahdollista. Joo, no ei kai sinne sitten mitään. Jos saatte tämänkin tuonne takaisin, en mä sitä ruveta jättämään tänne pihamaalle. Mutta yleensä nyt saatana sieltä otettiinkin. Joo, ammatko siitä vähän? Sillä se vielä tuotettu tuosta ihan alkuun. Katsottu vähän niin kuin tätä toimintaa, että miltä teillä tämä näyttää sitten, että näkee vähän paremmin tätä porukkaa, mutta eipä tässä ole oikein tarvii edes sen suuremmin ihmetellä, kun hyvin tätä on. Kuitenkin nuortakin mehiläistä näyttäisi olevan. On pikkukavereita löytyy kyllä kansa. Kumppahan tuo hermostuu sitten ja häirittää meitä vähän. Varmaan sinne. Me on pakko tätä läpi. Vaan mennä sinne ihan iteekseen. No niin, ja täällähän me sitten nähdään, että otettiin tuo päällimmäinen laatikko pois tuonne. Jes. Niin tää alempi laatikko nyt, niin tää on aivan täynnä porukkaa. Ylemmässä ei tosiaan näkynyt kuningatarta, ei munia, ei uusia toukkia. Niin kyllä meillä nyt kova usko on siihen, että täältä alemmasta se löytyy. Eipähän siinä, kun jatketaan vaan etsintöjä. Täällä kanssa huomaa peitettyä kuhnurikennosto näkyy niinku tosi paljon. Kyllä. Et
ovat kyllä täyttäneet hyvin, että kyllä me veikkaa, että kyllä me uskalletaan tuo toinen laatikko tuonne alle heittää, että saavat sitä lisätilaa tuohon sikiöintiin. Juu. Niin sit meillä ei siinä mielessä pitäisi olla mitään hätää. Joo, mutta siihen tarvii kyllä nyt lisää tilaa. Joo, kyllä mä väittäisin, että että siihen sikiöinttiin nämä tulee tarvitsemaan lisää tilaa. Tällä yhdellä laatikolla niin ei tule riittämään tämä toiminta. Pärjäätte siellä, jos me laitan sen tuohon. Ja yleensä katon niinku tämänkin, että täällä ei oo sikiöitä. Koska sikiöt ei taas niinku tykkää ollenkaan, jos ne pitkän aikaa joutuu täällä ulkona olemaan. Niin paljon parempi ottaa tuommoinen siitepöly, hunaja, kehä tuohon niinku ulkopuolelle. Toki peitettykään niinku tämmönen justiinsa kuhnurikehä. Niin ei siinä mielessä säikähä, mut sit kun lähdetään noita avonaisia niin ne voi toukkia laittamaan, niin ne saatana kylmettyy niin äkkiä, että ei ole hyvä se. Täällä sitten yritetty vähän katsoa, että ei niinku näy sitä mikähän vitun sikiöpiisille se nyt onkaan, mikä saatana menee tuolla niinku vaha alla. Mutta ei kyllä näe, että täällä olisi semmoistakaan. Tässä laatikossa pitää vähän katsoa, että lyydänkö mä ihan tuonne reunimmaisen noita sikiöitäkään, koska se saattaa olla, että ruoka pitäisi olla siellä reunimmaisena. Niinhän ne tykkää vaan sen pitää. No siinä on kyllä tuo. Tässä ei näy vielä, tai ei ainakaan minun silmä ei satu munia, eikä kuningatarta. No ei oo täälläkään munia vielä. Peitetty on kyllä niin paljon. Ja mun mielestä tää on just sen niinku peitetty sikiö. Vaikka ne on lähtenyt vähän täyttämään nuo tyhjät raat jo sitten niinku tuolla nektariinilla, mutta tuostakin melkein niinku voisin väittää, että jouttaa ottamaan tuo. Joo, nuo jottaa varmasti. Emo tässä niinku ihan. Nyt ollaan siis laatikon keskivaiheilla. Ja no, näitähän myö ei toivota näitä tälle laatikon yli sikiöinttiin, mutta ne nyt on kerännyt tämmösen tekemään. Ja en nyt usko, että tällä kameralla mikä on mukana, niin saadaan näkyviin, mutta tuolla sitä on mehiläisten alla niin toukkaa. Tässä keskellä vähän isompaa ja sitten tuolla reunoilla vähän pienempää. Mutta tosi täynnä on meillä nämä alemman laatikon. Alempi laatikko on tosi täynnä nuorta mehiläistä, vanhaa mehiläistä, sikiöä, toukkaa. Niin kyllä täällä on kuningatar ainakin ollut. Ja kyllä sen pitäisi olla täällä edelleen. Joo, niin laitetaan. Oi. No. Koitahan kestää. Ite mestari ei satu. Vähän jää miettimään, että onko meillä oikeasti merkkaamaton emo vittu. Ai tääkö? Niin. On nimittäin yllättävän iso pirulainen ja
Perhana kun se aurinko vähän näyttäytyisi, nyt mä näkisin, että tekikö se justi sen munan tuonne vai ei. Tippuko vahingossa perse sinne vai tekikö se muna? Perhana teidän kanssa tulee eteen saatana. Näkyy se samankokoinen kuuhuri, mutta tuo on niinku yllättävän iso. Nytpä me hävitin senkin tuossa. Ei kyllä se taittaa kuuhuri. Nyt kun olisi se sulkija, niin se ottaisi tuohon taskuun, niin kahtoisi, että tuleeko tasku täyttöön mehiläisiä. Ja siitä sen tunnistaisi. Kyllä nuo kuhnurikohat mä leikattu tän poikkeen. Täällä on kanssa iso tokkaa, pientä tokkaa, minitokkaa. Kyllä nyt kohta olla vittu lähellä ja pakko se on tulla jo vastaan sieltä. Tuolla katon näyttäis kanssa, onko tuolla ollut kuningatar kennoa. Perkele teidän kanssa, kun te ootte kerennyt värkkiin vähän sanoisinko, että voi mavon silmä teidän kanssa. Nää kuhnurin paskat mä otetaan kyllä nyt tässä vaiheessa poikki, me näin paljon teitä tarvitaan. Koska sitten jos te innostutte vielä enemmän. Tippuu nyt sen toisen. Ei. Sille ei kyllä pitänyt käydä tässä hommassa. Joo, me tiedän, tää nyt oli aika siis kammottavaa toimintaa. Me ehkä saan teitä otettua vielä poikkeen. Kun mä lasken sen tuolle päälle. Nätisti. Irrotatte otteenne. Ei niitä tarvitse enää hoittelee Voisin sanoa, että tää on kyllä kanssa jo tutkittu ja ei näy täällä. Saakeli, että otti tuota puheluita. Ihan sitten siitä miten. Ois mukava nähdä ihan niinku punainen pilkku jonkun selässä tässä. Kyllä. Kuhnut nyt niinku vittu, että ne on häiritte kyllä pahasti tätä silmää. Tuosta on merkkaamaton. Tuossakin on hänelläkin iso. Kyihmyryn kyltä. Sitä me on vähän pitänyt aina merkkinä, että kuhnurilla on kuitenkin sitä karvaa vielä tuossa selän päällä. Ja tänne ovat tehnyt kanssa vitun. Niin. Tuo on melkein niinku voitais ottaa vittu hullu. Ei kun mietäisi erotella tämän valaavaksi, joo. Tila on loppunut. Joo, kyllä. Joo, me tiedän tästä. Te ette tykkää kyllä yhtään, mutta se lähtee kuulkaa. Punaista pistettä on saatana kyllä se. Täällä on
munia. Tällä puolen kato tuossa tuossa kohdalla, mun polven kohdalla ainakin. Eikö näy tuommoisia pieniä valkoisia pisteitä tuolla? Perhana. Vittu kun ei tuo aurinko nyt näyttävimmälle sen verran. Ei se oo, kun sekin on nurimpi homma. Onko tuolla tuo punkki selässä? Otahankohan me... Se tästä tuli äsken tänne päin. Minnekähän päin se kääntyy? Tuossa on nimittäin kaverille on jotain käynyt noille siiville. Tuleehan sitä poikki. Ai se kaveri. Joo, ei oo kaverilla siipiä ennen. Tää saattaa olla myöskin Ei siinäkään ei valjalle silmälle ei näy sitä punkkia. ei näe. Ei täällä paljalle silmälle ei näy sitä punaista pistettäkään. Ootkohan siihen yksi syntyneistä emoista, jos et ollut taistelussa? Tai sitten teillä on joku tauti, mikä tekee tuo. Oi perkele. Tuota. Sieltä kyllä varmasti, vaikka se emo oisit, niin sieltä on muni vai. Se on kuollut nyt, oli se sitten kuka tahansa. Joo, katsotaan vielä se viimeinen ja sitten pitää ne vähän. Eli se on nyt se reunumani. Joo. Aika nyt se vitun punainen piste. Ei millään. Oi perkele. Eiku on tuossa on toukka vielä. Täällä munia ei kyllä oo semmoista. Tuolla on juuri syntyväkyyttä. Voi piu äänen. Tuosta en oo kyllä nyt yhtään 100 varma, että onko teillä oikeesti vielä tuolla emokennokupissa toukka. No onhan teillä. Voi vittu teidän. Sielläkö? Jee. Oho. Ei kerännyt pitkään olla, mutta yritys oli näköjään kovaa, että kohta ne ois lähtenyt. Kun oltais vielä viikko ooteltu, niin kyllä se ois palveluaika ollut ihan varmasti. Joo. Se saattaa olla, että täällä on tehty hiljainen emonvaihdos. Meille sen suurempia kertomatta. Tai sit se osaa nyt olla jotenkin vittu ihan niin vitu hyvässä piilossa se pirulainen. Ei niinku. Tai kyllä se tekoälykin tuuli, että silloin tietää, että on toimiva emo kun näkyy vaan munia ja emmo ei näy missään. Aha, selvä. Olemme rauhallisin mielin siis. Jos se vaan niin saatana lystikäs nähdä välillä. Tilanne. Molempien kerrosten läpikäynnin jälkeen. Emoa ei löydetty. Sikiöintiä on paljon. Munia löytyy, syntyviä löytyy. Mutta emo on kateissa.
emokennoja täällä oli 2-3 kappaletta. Ainakin. Pari oli jo, näytti siltä, että olisi syntynyt. Ja pari tuhottiin tuossa, kun löydettiin. Nyt me mietitään, että onko meillä merkkaamaton emo täällä. Vai ei. Ei löydetty meidän vanhaa emoa, joka pitäisi olla punaisella merkitty. Eli on nyt 4-vuotias. Ei löytynyt. Mutta niin. Eikä näitä kehtaisi tästä enempää häiritä tässä käydessä. Kai sitä sitten luotetaan siihen, että tärkeintähän meille siis on, että meillä on toimiva emo. Oli se sitten merkkaamaton tai ei. Juuri näin. Eli meillä kuitenkin on olemassa täällä toimiva emo. Niin mepä annetaan lisää sikiöntitilaa kavereille ja pistetään paketti kassaan. Ei jäähän nyt enempää häirihtemään niin yhdyskuntaa tällä meidän pyörittelyllä. Vaikka ei nyt löydettykään sitä emoa, mikä oli pakko löytää, niin me ainakin tiedetään, että tässä laatikossa on sikiöintiä. Niin annetaan niille vaan lisää tilaa ja paketti kassaan ja sormet ristiin ja toivotaan parasta. Oikein isoa satoa ja hyvinvointia. Oi. Nyt. Mitäs me tehdään tuon lisätilan kanssa? Eli ensimmäinen lisälaatikko yleensä heitetään alimmaiseksi. Joo, näin me vähän. Ainakin näin mekin on muistellut, että minä oikeasti mitään kirjasta kyllä ottanutkaan on sen kätteeni, mutta Sitä me vähän mietin, että olisiko pitänyt ottaa tyyliin nää 2 ja nää 2 vaihtaa päikseen, mutta ja on kato uudet työläiset, kun tulee lentomatkalta, niin ne kahtoo, että ei perkeleen tyypit, te olette purkanut meidän saatana kodin. et äkkiä rakentamaan. Käytetään taas. Pistämään kamitsua seinille. Että Hetken aikahan sinne joutuu käyttämään voimavaroja ja ruokavaroja siihen uuden rakentamiseen, mutta pitkällä tähtäimellä niin sehän on pelkkää plussa. Nyt katsotaan tähän pyssyykö. Mitäs me löydettiin? Sinne on tippunut. Ei kun se on rakennettu siihen. kato. Siinä oli kanssa yksi emokennokuppi, mihin siitä olisi tullut uusi emo. Aika härskisti olette yrittänyt oikeasti lattialla. Joo. Tuo oli piilotettu kyllä meillä. Tuo oli kyllä ihan täysillä piilotettu. Näinpähän. Oi. Kestäkköhän siinä hetki. Yes. Nice. Onko se sillä välissä sitten? Vai? Tää sulkuristikko siihen väliin. Joo, ja nyt laitetaan sulkuristikko, joka estää emon pääsemisen täältä alimmista laatikoista tänne päällimmäiseen, jota sitten niin kuin pidetään hunajallaatikkona toisin sanoen. Niin me varmistuttiin, että se emo oli täällä. Me voidaan hyvin tehdä tää jakota. Ja sinnepä ne ruppee sitten tekemään lisää sikiöä tuonne alimpaa, mikä on nyt tyhjä. Ja siihen vaan ruokavarasto päälle ja ei kun rock'n'rollia.
semmonen niin vitun ison kokoinen saatana kuhnuri, että en tiedä, onko meillä emo täälläkin sitten. Se on vaan voittaa tehnyt tuota vaihtoja. Täällä ei kyllä ollut eikä sikiöitä. Jos sillä joku emo on, niin se on kyllä virkiin. Ja mun mielestä... Niin no eipä se pääse mistään Ei se pääse. Ei se pääse ulos mitenkään. Paljonpa se pääset oikein itse rytkäyttämänkään semmoiseksi tyypiksi, että se olisi muihin. Tai on periaatteessa täältä, mutta ei kuitenkaan. Niin aika... Ai jätättekö ihan isoa? Näytti siltä, että ei ole mitään ollenkaan. Siinä on vaikka vähän. On tossa. Pusina! No nyt kun ei tuon saatana aurinko taas meille näyttää, niin meillä en lähti pitämään tätä niinku tän pidempää auki ihan vaan, että... Joo. Alkaa kuulostaa vähän siltä, että täällä alettaa hermostumaan tähän meidän toimintaan taas pitkästä aikaa ihan silleen jonnin verran. Tuossa on sitten jätkelle iltapala. Joo, siinä on oikein paljon roheinia. Tuo se on hyvä, Se on sitä superroa. sanoo jotkut. En oo ite kyllä uskaltanut maistaa. No muistaakseni miekkä. Jääpi kyllä maistamatta nyt tälläkin kertaa. Elikkä tää on ihan vaan niinku sikiö, mistä olisi tullut uusia kuhnureita. Mutta tää on nyt oli otettava pois. Helpottaa meidän hommia ja ei ole niin iso menetys yhdyskunnalle, että ne ei selviä tästä. Hyvä, että edes huomaavat. Meillä on yksi toimiva emo siellä. Aurinkoa ei nähty, niin ei nähty ihan kaikkia munia. Ja kyllä niitä rupesi jo meidän pyöriminen täällä ärsyttämään, että sen huomaa tuosta koko ajan lisääntyvästä liikkeestä. Kyllä parina lisääntyy. Nyttenpä seurattavan tilannetta, että miten hyvin hyö jaksavat tehdä meille uutta hunajaa ja kasvattaa uusia mehiläisiä ja katsotaan, pitääkö ensi kerralla lisätä tilaa vai luultavastihan ei. Sitten jos viikon päästä taas avataan pesää, niin siellä pitäisi kyllä riittää vielä hunajatilaa ja sikiöntitilaa. Niin. Mutta viime kesänä se huomattiin, että vaikka miten hyvin nämä käynnit aina suunnittelis, niin koskaan se ei mene niin. Näinpähän siinä. Katsellaan ensi kertaa. Välissä saattaa olla vielä, että pieni inventaariopäivä on ainakin jossain vaiheessa tätä kesää.